Huomenta. Reissu on ensimmäinen aamulenkki tehty. Noin 9500 askelta. Ja 6 kilometriä noin about. Kaloreita poltettu. Semmonen 422. Säkkii suihkuu ja sitten aamiaiselle. Joten hyvin on alkanut loma. Joka tapauksessa niin hieno hetki. Merilevää tuolla alla. No niin, ruuat on saatu pöytään.
Katsokaa näitä annoksia. Ja varsinkin tätä. Tulee vaan mieleen, mitenköhän mä jaksan syödä tämän, mutta Katso, se on yrittää. Hyvän näköinen. Mm. Ja tota, annos oli iso, vaikka olut ei. Niin. Joten näihin tunnelmiin voi. Okay. Bon appétit.